Ja kuka sä oot? Arto Ratamo. Suojelupoliisi. Katteli vaan, että kaikki on kunnossa. Ammattimies asiaan. Elina Lindeen, terve. Nyman oli sisäministeriössä töissä. Auton kuljettaja. Herra pääministeri. Hän oli teidän kuski. Eli meitä vakoillaan. Se on se hyvä vaihtoehto. No täällä! Meillä aloitti tänään uusi ranskan opettaja. Kivan näköinen. Ei sitten muuta kuin metsästysonnea.